Tervetuloa hei uuteen YouTube-videoon ja tänään ollaan jännän äärellä, koska meillä on tänään 4 miehen puttiskaba ja ei ole mikä tahansa puttiskaba. Eli me pelataan 2 omalla puttiputterilla ja 1 driverilla. Eli meillä on tässä kisassa 12 paikkaa, jokainen päättää niistä 3 paikkaa ja yhteensä jos laitat 36 putteria tai kiekkoa säkkiin, niin sä voitat. Eli se on niinku maksimi. Eli 36 kun laittaa, niin luultavasti sanotaan, että varma voitto. Mutta tosiaan esitellään nyt pelaajat. Ja meillä on tänään kilpailijoita Timo Talikainen, Mira Ryhänen ja Otto Mäkinen. Näpsä. Lähdetään puttaamaan ja selvitään kuka on tänään paras putta. Noniin, meillä on tässä eka paikka. Mä valitsen tästä korilta 3 paikkaa. Ja sitten mennään tonne 2. korille ja sitten vaihdetaan ketä päättää paikkaa. Eli otetaan tästä eka puttipaikka joku noin 9 metriä. Meillä on aika hyvä tuuli läsnä täällä tänään, että ei tee kyllä puttaamista hirveän helppoa. Ja no ei mitään, lähdetään puttaa. Oho. Driveri. 0 heti ekasta. Heti kesken. Dessu vakuuttaa. Kammotuuli. Sylky. Sylky. Kammo catchi. Driveri. 2. Kakkospaikkamme toimii tämmönen alamäkiputti, noin 10 metriä. Aika kova vasen oikea tuuli. Katsotaan miten suoriutuu. On the board. Ai, no sentään yksi. No juu, morjes. Dessu vakuuttaa. Dessu vieläkin vakuuttaa. Äijä saaputtaa sitä driver. Ei laske. Tästä ei videollekin näe, kuinka paljon alamäkeitä. Oho. Driveri paras. Miten toi tiputtaa noin paljon? 0 Mirolle. 3. paikkana meillä toimii tämmönen noin 13 metriä kammo vastatuuleen. Ja tuolla pikku puskakin vähän häiritsee. Ei, miten ei mukaan mene? Come on! Okei, driveri. Mä en osaa puttaa driveri. Nonni, nää C2, nää on aamu hommi. Aivan sairas catchi. Ui, meinas Dessu toimittaa taas. Toi on kyllä ihan piruuta. Jaha, Scooberi. Miksi perus noin nopea? Otti vähän tuule. Flippas putteri. Tää helvetti. Eihän oo kestä. Driveri pitää laittaa. Ei kestä tuulet noilla putterilla. Mikä toi oli? Meikäläisen paikka pelattu. Kaikilla muilla on 2 ja Mäkisellä on 4. Mörjestä! Eli Mäkinen johtaa. Mennään seuraavaksi 2. korille. No niin, tässä ollaan kakkosväylä eka paikka. Joku 15 metriä alamäkeä. Naulataan. Laitetaan tää kivimarkkeriksi tähän. Driveri vissi vaikea. No niin, 2. väylä sellaista 10 metrin putti. Näyttää aika helpolta. Laitetaan sisään. Ei riittänyt, olikin 11. 10,5. Palari.
Mä sanoisin, että kori ei oo PDkään reguloitu selvästikään, kun ei mene. Hyi! Vitsi toi dessu on hyvä. Ai! Tuli sieltä pohjaa tulla. Oikeus. Nää. Oh yeah. Skämmäs kori. No niin, nyt mä valitsin tällaisen hyvä low ceiling puti. Tossa pitää laittaa oksia alta tollanen pikku laaseri. Kyllä ehkä saa jotkut puuttuu normaalissakin, mutta kyllä sitä aika kova pitää puttaa, että saa laittaa. Neljä. Viisi. Miten catch? Osaako pikkuhiljaa naulainen, että pysyy tahdissakin? No juu. Tuo driveri on niin Hyvä. vaikea. Voi jumala. No dessu pelastaa. Yes, liidi sulaa. Nyt olisi niinku aivan elintärkeät 3 puttia naulata. Norsun kärsää, joka ei se oo edes. Yes. Joo, nyt vähän lähempää paikka. Otetaan tämän jälkeen tuloskatsaus. Aika tasasta. Mun ja Käkisen välillä ainakin. Otetaan markkeriksi toi. Ja 3. Tässä on niinku jaloilta tehty oikein paikat tähän rinteeseen. Jopa minä tuurilla osu, mutta ei mennyt. Nyt on niinku löydetty lampaaseen kryptoniitti. Siis tää ei varmaan, mutta oikein se suuntaan. Vastatuuli. Yes. Ja des. Miten? Tuloskatsaus. Mä oon 8, Käkinen 6, Teemut 4. Kyllä tästä jänne vielä tulee. 3. paikka, 3. väylä. Aika tiukat tilanteet. Mä otan tosta Miron vielä kiinni. Toivottavasti Teemutkin ottaa vähän. Ja ei muuta kuin ekalla paikalle. No otetaan ekaksi paikassa tällainen, että jos leipoo hyvän driven, niin tästä sitten yleensä Eagle Putin. Niin. Tollaan sillä se käy. Ja toinen menee aina. Miten dessu voi mennä? Ei voi vaan mennä ohi. Puoliväli ylitettä. Moottorit alkaa olla lämpimät. Jos yksi näistä menisi, olisi kai jees. Lampaasen mennään voittaa yhden. Ei jaksakin sinne päinkin. Joo ei, mä lähden kotiin. Siis mitä on mies syönyt tänään? Juu! No niin, otetaan tähän tämmönen pieni alamäkiputti, kun äsken putattiin ylämäkeen. Niin vähän erilaista haastetta. Missä formissa on mies? Miten? Come on, driveri. Vihdoin. Niin.
2, solidi. Miten sulistelee Miro noin pahasti? Paha paikka. 3. paikka. Tällainen pieni gap hitti tähän, vähän yli 10 ehkä. Dessu ei voi mennä ohi. Ei toi Dessu voi mennä ohi. Mikä siinä on? Mikä siinä on? Tasois. Noniin. UR. 0. Lampainen kiinni. Miten voi sylkeä? Yes. Harmi, että eka sylki, muuten olisi mennyt 3-3. 3. paikan tuloskatsaus. Mä ja Miro ollaan tasois 12 naulattu. Sitten Talikaisella on 8 ja Lampaisella on 7. Et katsotaan mitä käy. Ainakin kärjes tiukka kamppailu. Tervetuloa Tallun nelosväylälle ja kaunein väylä jätetty ehkä jopa puuli kauneimmalle puttajalle. Tästä on 13 metriä ja ihan hemotuuli, oikea vasen vastainen. Ei oo helppo niin sitä laittaa yhtään. Se on losti. Alis. Alis. Mä koolaan käkiselle tähän paikkaan 3 lostia. No ainakin yksi. Siis toi oli ihan hirveä. No, mutta onneksi on vielä Dessu. Onneksi on Ei kun miten? Morjes! Niin kyllä driveri voi olla kyllä ihan hyvä tässä tuulessa. Leijappi. Se oli jopa ihan hyvä. 2 alista. Oma lempiputti 12 metriä ylämäkeä ja vasemmalta oikein tuuli. Tässä on niinku pamauttaa tuohon oikein kiekoon ja sit se vaan naukuu tonne koriin niin sanotusti. Se oli oikein idea. Miten ei laske? Ehkä se on vähän liikaa vastainen sitten. Aattelee, että tulisi enemmän tuolta. Joo. Mä luottaa tokan paikkaan. Kuin huono mä oon puttaamaan. Ei kyllä pudota, se ei pudota paljon. Ai nyt on avaimet Käkisen kourassa. Käkimäki! Joo. No, sanotaanko, että yksikin riittää, niin sitten aika hyvissä. Ei kun mitään. No. Luottopeli. Yes! Yes! Tilanne katsoa sinne viimeistä puttia on se, että minä ja Lampainen ollaan yhden heiton erolla pisteessä 8-7, jonka lisäksi Otto Mäkinen on pisteessä 13, johtaa kilpailua ja Mira Ryhänen toisena pisteellä 12. 3. paikka. Tästä noin 6-7 metriä, sanotaan, että vähän vaikea mittaa kuin ylämäkin, sanotaan 6,5. Ja myötätuuli puhaltaa kovaa tuolta suoraan vuoria päin, joka tarkoittaa sitä, että ylöspäin putotaan, myötätuuli laskee, mielellään pönttöä. Ja niin läheltä, että kyllä tässä niin sisään pitäisi aika monen laittaa jo. Ja varmasti menee myös kärkikamppailu jännäksi.
Joo, taas sylki eka, mutta... No niin, meikäläinen jää viimeiseksi, jos mä naulaa kaikkiin 3. Pakko laittaa. No niin, ei laskenut. Juuri mitä tiput tästä. No viimeinen putti, se meni. 8 pongoa, kiitos. 1. Ei vitsi, se oli huono. Tuo on aika tärkeä, koska tuolla voi jopa voittaa. Miro laittoi 2, eli nyt mun on pakko ottaa 1 tasoihin ja 2 voitto. Et kyllä jännäks meni. Kyllä se Dessukin sinne menee vielä kaupan päälle. Eli kyllä Dessu kärräsi tänään aika pahasti. Se kyllä toimi tosi hyvin. Yllättävää. Jaha, puttikisa on pelattu jostain syystä. Otto Mäkinen harjastaa koko porukan, en tiedä miten. Mutta näin se vaan kävi tällä kertaa ja homma pelattu läpi. Kiitos kaikille, että katsoitte tosiaan meidän puttihaasteen ja tykkää, tilaa, kommentoi tästä videosta ja me nähdään taas ensi kerran. Peace out. They ask how he whipping the form. He too flashy, I think that I want.